Jee, mun puolesta vai mitä sä? No. No niin, hyvä yleisö, tervetuloa. Tervetuloa kirjailijat Ari Wahlstedt ja Juha Hurme. Tämä on hauska ilta, hauska tilaisuus. Tämä kaikki alkoi niin, että mä sain Ari Wahlstedtilta viestin, että hän haluaisi, kun hänen kirjansa ilmestyy, hänen Jobi-kirjansa ilmestyy, niin hän haluaisi tulla sen julkistamisen tänne kirjastoon tuomaan, koska hän on kirjaa kirjoittanut myöskin täällä Kallion kirjastossa, ja minä sanoin, että tervetuloa, hauskaa, mukavaa. Sitten tilanne eli, ja meni jonkun aikaa, ja Ari sanoi, että oikeastaan tuolta Juha Hurmeltakin ilmestyy kirja, ja että me voitaisiin tulla molemmat. Ja minä sanoin, että vielä hauskempaa, tervetuloa. Ja me jonkun aikaa sitten myöskin markkinoitiin tätä tilaisuutta, että kaksi kertaa kirjan julkistamistilaisuus. Mutta ihan niin ei ole. Nyt on sillä lailla puolitoista kertaa ilmeisesti kirjan julkistamistilaisuus. Niin me ollaan ainakin sitä nyt markkinoitu. Mutta te saatte siitä kertoa tarkemmin. Ja sitten niin kuin loppuillan sävelet on teillä. Mä luovutan puheenvuoron teille ja toivotan tervetulleeksi sekä yleisön että kirjailijat. Hauskaa, että olette täällä. Kiitos. Niin kai, jos tuohon alkuun haluaa selvittää, mitä tuo puolitoista kertaa tarkoittaa, niin se kai tarkoittaa sitä, että tuo nyljetut ajatukset on parhaillaan painossa. No kyllä näin on. Eli vahvasti tulossa huhtikuun puolisvälissä. Mutta että kirja on valmis, siis teksti on valmis. Niin just, niin. Aivan prototyyppi saatiin mukaan tänne. Okei, jees. Tuota. Me päätettiin tehdä sillä tavalla, että me heitetään kolikolla se, että kumpi on haastateltavana ja kumpi on puttosena ensin. Ja niin sovitaan niin, että se kumpi voittaa, niin se haastattelee. Eli mikä sulla on kruuna? Ja tuli klaava, eli niin mä haastattelen ensimmäisenä. Joo. Oh yeah. Joo, aluksi ihan semmoinen aivan lyhyesti, että ihmiset tää tietää, mistä on kysymys, niin yksinkertaistettuna tästä nyljetystä ajatuksesta. Eli kaksi miestä, Aimo ja Köpi, soutavat ja osin purjehtivat 700 kilometrin matkan Pohjanlahtea pitkin Kustavista Hailuotoon. Ja matkan aikana keskustelevat ja jakavat ajatuksiaan taiteesta ja ihmisyydestä. Olisiko tällainen määrittely noin niin kuin pintatasolla sun mielestäsi osuva? Se on ihan syvätasolla. Oikea asia tuosta kirjasta ja siihen voi lisätä sitten sen, että he keskustelevat myös näitä, mutta mä oon tuohon kirjaan koonnut tavallaan mielestäni niin kuin sellaisia olennaisia asioita kulttuurista ikään kuin ihmisen välttämättömänä tämmöisenä elämän aineksena, eli pyrkinyt niin kuin sillottamaan jotenkin sitä väliä semmoiseen vaikeeseen sanaan kuin kulttuuri. Eli nämä jätkät, Aimo ja Köppi, keskustelee 500 sivua kulttuurin kysymyksistä siinä soutaessaan. Se on tavallaan pitkä dialogi. Joo. Ja on siinä sitten muutakin ihan suurin piirtein maailmojen synnystä lähtien. Niin, no toi on tavallaan sitä nivellystä, että niin... Niin he lähtee miettimään kuitenkin niin kuin ihmisen asemaa tällä planeetalla evoluutiosta liikkeelle lähtien, eikä vaan biologisesta evoluutiosta, vaan kosmisesta evoluutiosta. Et ihan kun he rupeaa niin kuin jotenkin siinä alkumetreillä pohtimaan, että jos juteltaisiin taiteesta, niin he heti toteavat, että ei siitä voi niin vaan jutella, vaan ensin täytyy määritellä, mikä on ihminen, ja jotta voi niin kuin tietää, mikä on ihminen, pitää ymmärtää jotakin myös ihan maailmankaikkeudenkin historiasta. Eli siellä on tämmöinen aika varhaisessa vaiheessa tämmöinen jomman kumman ukkelin määritelmä kuin kosminen humanismi, jossa sitä humanismia aletaan keriä alkuräjähdyksestä ja sillä tavalla jotakin niin kuin varmennetaan ikään kuin sen keskustelun tämmöinen kivijalka. Joo. Tässä heti kärkeen sanotaan, että nämä miehet ovat hyvämuistisia ja lukeneita, mutta niin kuin täyspäisyydestä ei puhuta mitään, kun ne kuitenkin tekee tämmöisen souturetken niin kuin 700 kilsa. Niin sä olet itse tehnyt tämmöisen, eikö totta? No siitähän toi lähti, että niin mä ystäväni Matti Rasin kanssa, joka on yksi teistä, jotka istuu täällä, mutta en sano kuka, niin sattumalta, että se osuu paikalle, Matti.
Niin meillä oli työtehtäviä Hailuodon saaressa Oulun edustalla ja sitten päätettiin huojentaa työnantajan vaikeaa taloudellista tilannetta ja suoritettiin soutamalla tämä työmatka Kustavista, missä satuttiin olemaan edellisissä hommissa ja siinä meni 3 viikkoa ja ilmaiseksi siis päästiin. Soudettiin ja purjehdittiin ja ehdittiin yhtä vuorokautta ennen kuin ne hommat Hailuodossa alkoivat, joten se meni, kaikki meni niin sanotusti nappiin. Siinä se oli kiva eräretki, semmoiseksi oli tarkoitettukin samalla kun se oli työmatka, niin siinä soudellessa ikään kuin tuli mieleen tämä homma, että tämähän on nasta alusta romaanille. Ja se on tärkeää, siis toi mun kirja on romaani, eli sinne on koottu mun, niin kuin voisi sanoa, tämmöistä kulttuurista pohdintaa jopa 3 vuosikymmenen ajalta. Ja mä oon sitä varten ne tallettanut, että mä oon ajatellut, että nuo jutut on kyllä hauskoja ja tärkeitäkin, mutta mä inhoon tällaista esseekirjan kuivakkaa muotoa. Ja mä niin kun odottelin tavallaan, että jonain päivänä mulle aukeaa, missä muodossa tämä matsku kannattaa julkaista. Ja toi soutu reissu niin kun tuotti sen idean, että hahaa, juuri näin. Niin mä just sitä ajattelinkin tässä kysyä, että kuinka paljon tämä teos sisältää niin semmoisia ajatuksia, asioita, jotka sä oot aina tahtonut tuolla julki, mutta ei ole vaan löytynyt niin sopivaa paikkaa tai foorumia. Joo, juuri näin. Itse asiassa joitakin noista jutuista, mitä Aimo ja Köppi jorisee, niin on jossain muodossa, jossain lehdissä tai tieteellisissä julkaisuissa tai vastaavissa niin kuin tuotukin julki, mutta ymmärrettävästi ne ei ole tavoittanut ketään, kun nyt taas tämä kirja, jolla mä voitan sekä Finlandian että Tieto Finlandian, saa sitten isomman joukon ikään kuin lukijoita, niin nyt ne sitten menee niinku perille. Mm. Tässä on se, että nämä, kun nämä on hyvämuistisia lukeneita nämä kaverit, niin ne ei vaan niinku muista lukemaansa ja kokemaansa, vaan ne tekee niinku johtopäätöksiä näistä. Se on tässä, että ajattelu on mun mielestäni tässä oikeastaan se pääasia, vai onko väärässä? Ei, ihan mahtavaa. Mulla on siis jo yksi etevä lukija, ja niin mä vähän toivoinkin ja uskoinkin. Eli Ari on mun ainoa lukija tähän mennessä, ja hän kannattaa kuunnella häntä. Ja, nimenomaan tuo juttu on siis se, sitä se soutu tarkoittaa, se romaanimuoto, että noi ei latelle niin kuin tieteellistä tai tutkimustietoa, vaikka siinä on vinha perä, mitä he puhuukin monissa jutuissa, vaan he saattaa myös lukijan iloksi puhuu puuta heinää, mutta ennen kaikkea he siis vetää omia johtopäätöksiä ja sitä kautta siitä tulee niin kuin mun mielestä semmoinen romaani, mistä mä itsekin tykkään, mallia Veikko Huovinen tai Pentti Haanpää, jos myöskin niin kuin puhutaan asiaa, mutta fiktion sisällä. Ja myöskin nämä äijät, niin kuin, välillä ne on kännissäkin. Me ei Matin kanssa juotu sillä soudulla, mutta tässä romaanissa nämä ukot jonkun verran vetää viinaakin välillä. Niin silloin ne voi puhua tosi levottomia. Ja tämä on niinku kivaa, että mä oon niinku harkinnut näitä juttuja justiin, että sitä kautta niinku rentouttaa sitä tekstiä. Ja kännissä Köppi voi sanoa, että Väinö Linna on piirikunnallinen kirjuri. Selvimpää Juha Hurme ei sanoisi sellaista. Kännis ehkä, täytyy testata tänä iltana lähteeksi. Lähteekö kännistä tuo mielipide? Niin joo, tässä voisi ihan tämmöisen oman tunnon kysymyksen kysyä, niin. Voit jättää vastaamatta, että sä tahallasti tai pirutasi ujuttanut paljon sekaan tämmöistä niin kuin väärää faktaa tuonne. En oo. Mulla oli mielessä itse asiassa, mulla oli semmoinen mielessä, että tuolla esiteltäisiin semmoinen naiskirjailija kuin Paula Rich, joka on niin kuin itse asiassa Samuli Paulaharjun sukunimestä puoliksi käännetty. Amerikkalainen nimi. Ja mä oon kerran nähnyt unta, jos on ihan täydellinen romaanin, skifiromaanin juoni, niin mun piti panna Aimo ja Köppi kehumaan pystyyn tämän vuonna 1967 julkaistun amerikkalaisen aika tuntemattoman teoksen. Mut sit mä rupesin katsomaan. Mä oikeesti ajattelin, että mä en saa tollain hassuttaa lukijoita. Eli kyllä tuolla joka jutussa on niinku vinha perä, vaikka jotkut mielipiteet voi olla levottomia sillai taktisesti. Joo. Ihan tämmöinen lyhyt, noin sivun mittainen palanen nyljettyä ajatuksia tulee nyt tässä seuraavasta. Tämä on sieltä jostain päin kirjaa. Mä en sitä tästä löydä, niin mä luen tästä paperista. Minä haluan keskustella siitä, mitä on taide, sanoi Aimo.
Me olemme jutelleet Walter Kilvestä, jota asiantuntijat pitävät parhaana, mutta jota kukaan ei lue. Ja me olemme jutelleet August Pölniitusta ja Ossian Kuusisesta, joita me molemmat pidämme taiteilijoina, vaikka he eivät itse pitäneet, eikä heitä käytännössä tunne kukaan. Jos tästä tekee yhteenvedon, niin taide näyttää olevan jotain kätkeytyvää ja harvinaista, josta juuri kukaan ei tiedä mitään. Eihän se niin voi olla. Mitä siis on taide? Siinä riittää selvitettävää, innostui Köpi. Ja aikaahan meillä on, tällä purjehdusvauhdilla todella runsaasti. Keskusteluhan meni tästä aiheesta meidän kulttuurissamme solmuun heti kättelyssä. Platon linjaa, että taidetta ei tarvita täydellisessä järjestelmässä. Sen kaltaisesta puuhailusta on enemmän haittaa kuin hyötyä, kun ponnistelemme kohti oikeampaa tietoa ja parempaa elämää. Hän esittää taiteen tuomitsevat mielipiteensä erittäin taiteellisesti, erinomaisena kirjallisuutena, päähenkilönsä Sokrateen käymien eloisien ja yllättävien dialogien avulla. Platonin oppilas Aristoteles asettuu hyvän oppilaan tavoin vastahankaan ja näkee, että järjestelmä voi koskaan olla täydellinen, joten taidetta tarvitaan aina. Se vaikuttaa virkistävästi jopa meidän tietokykyihimme, joten taiteen avulla voimme suorastaan kehittää järjestelmäämme, yhteiskuntaamme, elinpiiriämme siedettävämpään suuntaan. Aristoteles siis puolustaa taidetta, mutta paljon kömpelömmällä kielellä ja heikommalla tyylillä, epätaiteellisemmin kuin taiteen kriitikko Platon. Tästä ei ole 2500 vuodessa päästy yhtään eteenpäin. Siksi esitänkin ensimmäisenä hypoteesina, että taide on ratkaisematon pulma. Sen syvin olemus on ratkaisemattomuudessa. Se on peli, joka ei ikinä pääty, ei ikinä johda tiettyyn tulokseen. Tämän pelin prosessin avulla ihmiskunta kuntoilee oman ihmisyytensä kanssa ja vetää keulaa elukoihin. Minä, sanoi Aimo, määrittelen asian sitä 50 vuotta mietittyäni näin. Taide on epäsuoraa kommunikaation äärilaitaa. Se on toisin ajattelua, toisin kuvaamista. Se on kapinoivassa suhteessa kulloinkin vallitsevaan käsitykseen ja konsensukseen. Kun se tulee toisinaan hyväksytyksi ja laajojen joukkojen suosimaksi, se lakkaa olemasta taidetta. Mutta uusi oppositio, uusi taide, väijyy jonkin nurkan takana massoita piilossa. Tällainen pätkä tuli tähän kohtaan, nyljettyjä ajatuksia. Haluatko tätä kommentoida jotenkin ihan suoraan? Se kuulosti fiksulta. Se on, mähän olen suunnilleen samaa mieltä kuin Aimo ja Köpi. Mutta toi on tavallaan tuo kirjan jekku, että en mä ihan kaikessa ole ihan samaa mieltä, vaikka toki he on niin kuin mun... He on niin kuin kaksi Juhaa siinä soutelemassa, mutta tollain toi homma menee sen verran, nyt ehkä lohdutan teitä myöskin tulevia melko paksun kirjan lukijoita, potentiaalisia lukijoita, että tuolla myös kuvataan se kiva souturetki, aika jännittäväkin, että meri on kuitenkin arvaamaton, ja eli näiden keskustelujen lisäksi tässä on ihan tämmöinen fiktiivinen ainestos kirjassa, jos ikään kuin kerrotaan vähän sellainen veijariromaani, että miten kaksi ukkoa selvii tuollaista matkasta ja miten tämä homma menee. Se voisi toimia jopa soutuoppaana niin. Sen verran. No, näin sitä on mainostettu, että kuka mielii soutaa Turusta Ouluun, niin tuon kirjan avulla siitä selvii. Tuossa on aika lailla pätevä ohje. Siis, tämä kirja, siis on niinku periaatteessa tämä on romaani, tämä romaanin rakenne, mutta tosiasiassa se on paljon muutakin. Se on ainakin tietokirja, sen lisäksi se on jotenkin kolumnia, jopa aforismikokoelma. Se on taiteen arviointia, se sisältää jopa niinku kritiikkitasolla suoraan sanottuna. Tuliko tässä kaikki nyt? No joo, tuli. Sanotaan, lisätään semmoinen, että tuolla Aimolla on semmoinen tapa, että aina kun vuorokausi vaihtuu, niin hän kertoo perinnetarinan. Ja siinä on tämmöinen ihan puhdas tavallaan 20 fiktiivisen novellin, jotkut lyhkäsi, jotkut pidempi sarja, mikä on yksi osa ton kirjan antia. Ja sanotaan nyt näin, sen verran voin paljastaa, koska se ihan selkeästi näyttäytyy myös lukijalle. Leijonan osa näistä 20 storista lähtee tuolta Suomen kansan vanhoista tarinoista, joita mä oon tutkinut huolella mun muutamaan viimeaikaiseen näytelmään ja penkonut ikään kuin aarteita esille sieltä. Mutta mä oon niin kuin muunnellut, hämännyt, kirjoitellut niitä ehjemmiksi, mutta sitten muutama jutun mä oon keksinyt itse ja
sit muutama jostain, mä en tiedä, mä luulen, että sä oot kertonut mulle jonkun, minkä mä oon laittanut tonne. Et siinä on tavallaan myöskin semmonen niin kuin kiinnostava tehtävä lukijalle miettiä, että mitä ne Aimon tarinat oikein on, niin kuin mistä ne tulee, että onks niillä syväjuuret jossain vai onks ne ihan nykyfiktio tai mitä ne on, mutta toi on tavallaan puhdas ihan semmonen kaunokirjallinen osio tuota kirjaa, joka toistuu ikään kuin joka ehto. Joo, näin on. Mutta oliko sulla siis ihan alun perin, kun sä lähit tämän tekemään, niin sulla oli niinku pyrkimys tämmöisen kirjoittamisen eri alueiden niinku pastissiin? Mutta on se niinkin, että kun tekee noinkin iso teosta, jota mä hartaasti kirjoitin ja pitkään, niin se lähtee kyllä viemään omiin suuntiinsakin. Et en mä usko semmoiseen, että se suunnitelma pitää olla niinku niin luja, että sitä noudattaa, vaan pitää antaa homman vähän ryöstäytyä. Eli loppujen lopuksi mä sanoisin näin, mä kirjoitin sinne enemmän kaikkea siihen soutuun liittyvää ja semmoista niin kuin mieleen tulevaa, kuin mä luulinkaan, kun mä lähdin kirjoittamaan tota. Niin, että se hiihteli tumpihankkeen ihan välillä. Joo, ilomielin, ja niinhän kirjailija musta pitää tehdäkin, niin että se on niinku... Se on, suunnitelmat on aina tarpeen, mutta niiden suhteen pitää olla semmoinen dialektinen niin kuin tatsi, että se suunnitelma myöskin jossain vaiheessa hylätään ja juttu alkaa kulkea omiin latujaan. Se ei silti, se hylättykään suunnitelma ei ole tarpeeton, se on ollut semmoinen vipuvoima, milloin on päässyt menemään, mutta sitten pitää myöskin luottaa ihan inspiraatioon ja kaikkea kivaa. Ja sit eritoten sulle sanon vielä ton tuoteselostuksen niin kuin lisäksi, että kyllä toi on hauska kirja. Kyllä se on niin kuin ollut lähtökohta, että niinkin puisevasta aiheesta kuin kulttuuri kirjoittaa hauskan kirjan. Joo. Siis tämä on vähän toiseen tapaan kirjoitettuna tietenkin, niin tämmöinen kirja voisi olla todella huono, että se voisi olla niin kuin pitkäveteinen ja tällä lailla. Ihan, siis, hei, ajatelkaa nyt ihmiset. Kaksi jätkää soutaa ja puhuu taiteesta. Tämä on kaamea idea. Mutta jos se kirjoittaa hyvin, siitä tulee hyvä kirja. Siis pelottiko sinua, kun sä lähdit tämmöistä kirjoittamaan, luotitko tämän ajatuksen niin kuin voimaa? Mä kyllä oikeasti siinä mielessä luotin, että mulla oli sitä matskua, ja jota mä oon sillä lailla testannut, että mä oon pitänyt luentoja, mä oon kolumneina radiossa jotain heitellyt, siis se on murto-osa, mutta että oli kuitenkin testattua tavaraa, että mä tiesin, että tää on kyllä hyvä, että mä oon jopa saanut hyvän palautteenkin siitä jo kerran, että sen jalostaminen eteenpäin ja siihen kylkeen niin kuin kamaa, niin kyllä mulla aika sillä lailla luottavainen oli. Mutta siis kansantajuinen tämä kuitenkin mun mielestä on tämä ehdottomasti. Se on yksi semmoinen, että mitä mun mielestä me on kustantajan kanssa jopa ton markkinoinnissa niin kuin käytetty, että nämä sällit puhuu vaikeista asioista, mutta niin, että sen voi ymmärtää ilman, että niin kuin banalisoidaan tai helponnetaan niitä asioita. Ja siinä on ihan tämän kirjan tavallaan se humanistinen teesi, että meidän ihmisten pitää uskaltaa puhua vaikeista asioista. Meillä on ympärillämme paljon vaikeita asioita sekä niin kuin ihan tällä ihmissuhde- ja elinpiiritasolla, että sitten ihan globaalisti niin kuin miettien yhteiskunnan ja suorastaan tämän maapallon niin kuin dynamiikkaa, niin ei me mihinkään päästä niin kuin vihapuheilla ja banalisoimalla ja yksinkertaistamalla näitä ongelmia. Aimo ja Köppi on siitä urheita tyyppejä, että he ei niin kuin kyllä yksinkertaista mitään, vaan päinvastoin. He kyllä tutkii kuin Sherlock Holmes niin kuin asian syitä ja perusteita. Ja Sherlock Holmes on yksi heidän suosikkinsa. Hänkin mainitaan tuossa teoksessa ja Arthur Conan Doylen samaa myötä. Tässä on paljon esitellään, vaikka mäkään olen siis elänyt missään hermitissä umpiossa elämää, niin semmoisia erilaisia kulttuurihenkilöitä, mistä mä ikinä kuulkaan. Otan tästä yhden esimerkin, tästä tulee pieni sivumittainen pätkä nyljettyä ajatuksia. Jo alitettiin Raippaluodon silta. Siinä kohdassa loppui myös tuuli, joten Köpi tarttui airoihin ja selkämenosuuntaan katseli sinne päin, missä tiesi Vaasan olevan. Iltaa ja voimia oli vielä jäljellä sekä soutuun että juttuun. Kaarlo Uskelasta minun piti puhua jo Vaasan kohdilla, mutta ei vieläkään ole myöhäistä. Siinäpä runoilija. Uskela eli 44 vuottaan vuosien 1878 ja 1922 välillä ja työskenteli vuosisadan vaihteen paikkeilla useita vuosia Vaasassa kirjapainoalan hommissa, ennen muuttuaan Tukholmaan. Mutta tästä uskelejutusta ei tule mitään, ellen voi välillä lukea otteita hänen teksteistään. Minulla on niiden repussa, vaihdetaan soutajaa. Aimo,
joka tiesi, että hänen toverinsa oli vilpitön eikä mikään kierron lusmu, suostui vaihtoon. Köpi kaivoi Uskelan kirjan repustaan ja siirtyi perätuhdolle. Aimo airoihin vakaaseen vetoon. Köpi jatkoi. Kaarlo Uskela syntyi Tampereen itäpuolella työläisperheen Hökkeliin maaliskuussa 1878, jolloin ulkona oli miinus 28 ja sisällä plus 8 astetta. Hän tunsi jo poikasena viehtymystä kirjaimiin ja meni kansakoulun jälkeen töihin latojen oppiin. Kausi Ruotsissa Tukholmassa oli tärkeä 1900-luvun alussa. Siellä Uskela työskenteli muun muassa Tukholman valtioneuvoston kirjapainossa, löysi itselleen vaimon, oppi ruotsin kielen ja tutustui anarkistien oppeihin. Uskela oli anarkisti, anarkososialisti, joka ei kuulunut puolueisiin. Hän oli sanan varsinaisessa merkityksessä vapaa-ajattelija. Uskela iskee tyhmyyttä ja epäoikeudenmukaisuutta vastaan satiirisiin runoin, vitsein ja kiistakirjoituksiin. Tähän tapaan. Ihmisten suuri enemmistö on kuitenkin tyhmiä. Sen vuoksi on kaikki valta tyhmien käsissä. Moukka hallitsee maailmaa. Moukka säätää ja rikkoo lakia. Moukka saarnaa ja moukat kuuntelevat. Moukka rähisee kadulla ja moukka korjaa hänet putkaan. Moukka määrää muodin ja maun. Moukka on kaikki kaikessa. Hän on yleinen mielipide, hän on kaikki. Ilman moukkaa ei olisi olemassakaan yleistä mielipidettä, vaan kukin saisi pitää oman mielipiteensä. Jos ei olisi moukkia, niin ei olisi hallitsijoita eikä hallittavia, ei lakeja eikä lainsäätäjiä, ei uskontoa eikä uskovaisia. Olisi olemassa vain ihmisiä, jotka tekisivät mitä haluttaisi. Tässä oli pätkä ja tästä kysynkin sen verran, kysyä tämmöisen kysymyksen sulta, että kun tässä käydään läpi tämmöisiä paljonkin tyyppejä, joista en usko, että kaikki tietää, niin toivotko sä, että tällä olisi kirjalla semmoista vaikutusta, että ihmiset tämän kirjan luettua niin kiinnostuisivat myös näistä teoksessa olevista vähälle huomiolle jääneistä teoksista? Tämä on se tarkoitus, eli tämä on oikeasti... Sen verran mainostan omaa, niin tämä on hyvää vessalukemista. Täältä voi, niin kun sen, tämän voi toki lukea alusta loppuun, mutta idea on tavallaan, mä jopa laitan, tai siis tämän kirjan loppuun tulee hakemisto, aakkosellinen hakemisto, että sitä voi käyttää kuin tietokirjaa, vaikka se on romaani. Ja mä oon siis niin kun 30 vuotta työskennellyt kulttuurin monella sektorilla, teatterissa tietenkin kirjailijana, sitten eri taidekorkeakoulujen opettajana, luennoijana, kirjoittamisen opettajana. Ja tämä on tavallaan niin kuin, tämän kirjan idea on juuri palvella sillä tavalla meitä kulttuurin ystäviä, joita kuitenkin on, nytkin täälläkin on, niin et mä en nimenomaan ole lähtenyt niin kuin tässä kertomaan niistä suurista nimistä, jotka kaikki tietää, vaan tavallaan kun 30 vuotta tutkii näitä juttuja, niin löytää näitä tämmöisiä kaarlouskeloita, jotka on tosi tärkeitä, joita ei kukaan tiedä. Eli tämän kirjan yksi idea, tämmöinen niin kuin voisi sanoa aatteellinen ponsi, on niin kuin pelastaa sieltä tuntemattomuudesta tärkeitä asioita. Kaarlouskelan runoteosta villiintynyt runohevonen tai jotain tällaista, niin villiintynyt runohepo on, taitaa olla se nimi. Siitä on ihan uusi painos Sammakko-kustantamolta, eli nämä on kuitenkin löydettävissä nämä mun tyypit, et ei ne ole niin kuin mihinkään kokonaan hävinnyt. Mutta se on tavallaan tuo kirjan juttu, että niin kuin kulkee, niin kuin poimii sieltä marginaalista, poimii sieltä, mikä meinaa jäädä yleiseen unohdukseen. Ja ton Kaarlon asia esimerkiksi on semmoinen, että koska hän oli vasemmistolainen, koska hänet tuomittiin sisällissodan jälkeen, koska 1930-luvun alussa oikeistolainen sisäministeri hävitti hänen tämän runohepo-kirjan painoksen, niin siksi hän on unohtunut, eli poliittisista syistä. Hän nyt sattuu olemaan vasemmistolainen, täällä kirjalla ei ole mitään erityistä poliittista väriä, mutta tämä on niin kuin hyvä esimerkki siitä, että hän on niin kuin jäänyt paitsioon niin kuin syistä, jotka ei liity taiteeseen. Hän on taiteessa kova, mutta hän eli niin rajusti, että sitten se aiheutti tämmöistä turbulenssia, joka hänen kohdallaan vei hänet niin kuin tuntemattomuuteen. Jee, okei. Hei, tämä, joo. Joo, siis tämä on ihan just hyvä. Mä tähän loppuun vielä laitan sitten tämmöisen, mitä mä olin tänne itse kirjoittanut tänne, kun tämän sain luettua tästä kirjasta, että
Asia sisällöltään yltiöpäisen runsas, hullulla tavalla humoristinen ja sanankäytöltään rikas teos, joka pakottaa lukijansa ajattelemaan. Sellainen on Nyljetyt ajatukset. Kiitoksia Ari noista sanoista. Ja... Hei, se oli niin hyvät vaan kysymykset. Tässä riensi aikaa, mutta niinhän me sovittiin, että jos on joku nyt nopea kysymys, tai muutamakin tästä, niin me voidaan nyt, tai mä voin niihin vastata, mutta on tässä aika. No niin. Eli jos tästä nyt heräsi jotain mieleen, mutta toki myös sen jälkeen, kun mä oon Aria jututtanut, ollaan hänen teoksensa tässä tutustuttu, niin voi sit kysellä myös vähän mun kirjaan liittyvää asiaa. Mutta tuliko kelle jotain mieleen nyt tästä? Mehän riennämme sitten eteenpäin ja ilomielin näin tehdäänkin. Eli nyt ja tämä on tosiaan tänään, niin kuin, että nyt ollaan puhuttu siitä 0,5-kirjasta, joka vasta painokoneessa jyskää. Mutta tänään on siis Ari Wallsteinin romaanin Jobi-kirja virallinen julkaisupäivä, eli suuri juhlapäivä. Syystä onkin. Nimittäin nyt on sillä tavalla avaa nyt tämän asian rehellisesti, että mä oon tuntenut Arin 20 vuotta jämpti tai 19,5, jos oikein tarkkoja ollaan. Me ollaan kaiken lisäksi ystävät ja jopa yhteistyötä ollaan tehty. Ja siitä huolimatta haluan sanoa, että tämä on erinomainen romaani. Ja jotenkin se olisi valheellista olla hiljaa siitä asiasta. Se on niin kuin lähtökohta. Ja nyt ihan ensimmäinen kysymys, Ari, sulle on enemmänkin tämmöinen retorinen. Eli sut tiedetään niin kuin syystä ja ansioista hauskana heppuna ja myöskin sanataiteessa tai näytelmäkirjailijana hauskana ja humoristina. Ja tiedetään myös, että sä mielellään kerrot niin kuin viinasta ja naisista ja vilkkaasta sukupuolielämästä. Tämä kaikki tiedetään ja nyt voitte olla huojentuneita, hyvät ihmiset. Sitä kaikkea on tässä hienossa kirjassa yllin kyllin, mutta tämä on kysymykseni intro ja sen varsinainen kysymys on tämä, että ja tämä kysymys on vähän hölmästi muotoiltu, mutta näin mä sen haluan sanoa, että kun sanon sinulle Ari Wallstein, että tämä Jobi-kirja on tämän juuri näistä aineksistakin koottuna, niin tämä on hyvin kaunis ja järkyttävä teos, niin mitä sä sanot siihen? Aika yllättävä väite, mutta siis mä voin kyllä ymmärtää ainakin sen, että se on järkyttävä lähinnä sitä kautta, kun miettii, että tämä päähenkilöhän joutuu varsinkin näitä töitä, mitä se siellä tekee, niin se joutuu tekemään kyllä aikamoista semmoista, mitä en niin kuin toivoisi, että kukaan joutuisi semmoisia hommia tekemään. Ja siinä olisikin ollut mahdollista sillä tavalla, siis suurin piirtein näistä samoista aineksista, että näistä olisi voinut tehdä aika niin kuin sillä tavalla karmevankin jutun, että se olisi ollut jotenkin ahdistava ja jos olisi ottanut siis samoista palikoista, olisi voinut saada aikaiseksi ihan toisen näköisenkin romaani. Mutta jotenkin musta tämmöinen humoristisempi näkökulma tuntui omimmalta. Se on varmasti sulle oma näkökulma, mutta tämä on todella tärkeää tässä kirjassa, että niin kuin juuri sen huumorin kautta, joka näkyy semmoisena elämän uskona ja myöskin armottomien asioiden niin kuin kestämiskykynä, niin pystytään kertomaan jotakin tosi tärkeää. Ja nyt kerron sen verran, koska ette ole vielä mitenkään ehtineet tätä tänään julkaistua kirjaa lukea tästä, että päähenkilö Aaron Wallsteinin työskentelee. Tässä kuvataan hänen työuraa. Hän on Sörnäisten poikia, eli täältä päin Helsinkiä. Tämä kirja ajallisesti kulkee 1970-luvun lopusta ihan tähän nykypäivään. Eli itse asiassa tässä on myöskin melkoinen määrä
nykyhistoriaa, sitä, jota me kaikki jaamme. Ja ne työpaikat ovat Uolivi Simolan antikvaarinen kirjakauppa Kurvissa, Karjakunnan lihatehdas Sörnäisissä, satama-ahtaajan toimi Sompasaaressa, Paavo Nielikäisen kuorma-auton apumies Kalliossa lienee tämä niin kuin Nielikäisen firma, mutta tämä tietenkin tuottaa jo siis ympäri Helsingin niin kuin pyörimistä. Jiri Kukkoahon laatuautofirman myyjä Vallilassa, Julistetukku Art Onein laskuttaja S-nä toimiminen Alppilassa, teatteriohjaajana teatterissa, joka vahvasti haiskahtaa Helsingin ylioppilasteatterilta, rockmuusikkona Ilosaurus-bändissä, jonka takaa häämöttää Lapinlahden lintujen ääriviivat, ja sitten itse asiassa kirjailijana, joka, kun tämä teos päättyy, on kirjoittanut tämän kirjan. Näin mä sen tulkitsin tavallaan toisen romaaninsa. Ja nyt niin tässä siis haluan, ennen kuin kysyn Arilta, niin haluan vielä sen tärkeän asian sanoa, että on syntynyt hieno helsinkiläinen romaani. Ja siinä mielessä ollaan nyt ihan oikeassa sijainnissa, että Arin teos on huikeen hieno Kallion kaupunginosan kuvaus. Ja se hienous liittyy myös tähän ajalliseen syvärakenteeseen, että se ei ole vaan tätä päivää, vaan siinä niin kuin kuljetaan tämän, jota ei ole kyllä yhtään kaunistettu tätä Kallioa, mutta niin, jos mä nyt kysyn, mitä sä itse ajattelet, mitä sä olet kertonut Kalliosta tai Sörnäistä tässä kirjassa? Aika pitkälle olen siis käyttänyt tässä tietenkin, kun olen asunut ikäni näillä seuduilla, käyttänyt ihan semmoisia niin kuin henkilöitä ja tämmöisiä tapahtumapaikkoja, mitä mä niin kuin muistan ja miten mä sen muistan. Ja vaikka onhan tämä semmoista seutua, että täällähän on niin kuin kaikenlaista rähinää ja rälläämistä ja turpinvetoja tuolla jossain kurvin kulmilla, niin mulle tämä on jotenkin aina ollut jo sille tosi rakas paikka, ja mä oon nähnyt tätä jollain kummallisella tavalla jotenkin niin kuin sille rujon kauniina. No, tämä on sinänsä ymmärrettävää, kun hän ei muusta tiedä. Hänhän ei lähde pois täältä. Mä oon houkutellut pari kertaa, ei lähde. Niin, sä oot houkutellut mua sinne jonnekin metikköön. Aivan, no niin. No, 700 kertaa soutamatta. Nyt totta puhuen, ja jotta sanoilleni tulee pontta, niin tästä tulee lyhyt näyte. Ja nyt mennään ajassa sitten sinne yli 30 vuoden taakse. Tässä Aaron Waldén itse asiassa taittaa työmatkaansa kohti tätä ensin mainittua Uolivi Simolan antikvaarista kirjakauppaa, joka paljastuu siis ennen pitkää melkoiseksi pornoluolaksi ja varastetun tavaran tyyssijaksi. Eli semmoinen rujo kalliolainen tai sörkkalainen runous täällä on. Mutta sitä runoutta on tässä, mitä nyt luenkin. Kuunnelkaas. Kriminaalihuollon talo seisoi pahamaineisella Kurvin alueella vastapäätä Sörnäisten metroaseman rakennustyömaan ammottavaa monttua. Alueen paha maine johtui suurelta osin juuri tuosta talosta. Se tarjosi ensiasunnon Sörkän vankilasta vapautuneille vangeille. Murhamiehet, ryöstäjät, raiskarit ja huumekauppiat majailivat siellä toistensa naapureina, mutta eivät suinkaan sulassa sovussa. Talon liepellä rähisti harva se päivä. Vanhat vankilakaunat nousivat helposti pintaan ja kalavelat maksettiin milloin nyrkein, milloin kättä pitempää käyttäen, mikä piti Kurvin alueen aina koko valtakunnan puukotustilastoissa piikki paikalla. Vinosti vastakkaisella puolen Pengerkatua sijaitsi puolestaan Spurgutalo, eli kodittomien miesten asuntola, jonka asiakkaat toivat rikkaansa rokkaan tappelemalla kadulla viinapullon jämistä, tupakoista ja ties mistä. 15-vuotiaan näkövinkkelistä meno oli riittävä rempseä voittamaan kotiolot, minkä vuoksi norkoili näillä kulmilla usein ilman sen kummempaa tekemistä. Oli aikainen lauantai-aamu ja kauppiaat availivat juuri puotiensa ovia. Jotkut heistä morjenstivat minua ja minä nyökyttelin takaisin. Kolme puliveivaajaa istuskeli aamuorungon hehkussa ulkorappusilla tekemässä päihdetyötään. Iso partasuu korkkasi viinalekan ja joi ahnaasti pullon suusta. Juoma maistui pahalta mennen tullen ja se tuli vauhdilla takaisin ylös seurannan liuta makkaranpaloja ja muuta muonaa.
Toiminta oli niin ripeä, ettei mies ehtinyt kiskaista kimppaputelia sivuun ja muutama ruokapala livahti kellumaan nesteen pinnalle. Syntyi ilmi riita. Kaksi laihempaa kaveria syytti partasuuta hyvän aineen ja päivän pilaamisesta. Solvaukset sinkoilivat 10 sekuntia raivokkaasti ja laantuivat sitten äkisti pohdiskeluksi siitä, kuka meneteltäisiin vahingon minimoimiseksi. Muonaa ei voinut kaataa ulos, koska se kellui ja samalla olisi viinaa kaatunut maahan. Lopulta yksi miehistä lähti hortoilemaan kohti lähintä puistikkoa löytääkseen oksan, jolla voisi kaivaa ylimääräisen tavaran ulos. Muiden kahden mielestä hän oli sankari. Tällä kertaa lorvinut kadulla muuten vain, sillä olin menossa töihin Uolevi Simolan antikvaariseen kirjakauppaan, joka sijaitsi kriminaalihuollon talon kivijalassa. Siinä Aaron Waldenin ensimmäinen työmatka. Ja niitä seuraa lukuisia, mutta tämä on niinku, tämä linja jatkuu läpi tämän kirjan. Eli tämä Sörnäinen, sitä ei todellakaan kaunistella eikä sitä romantisoida, vaan tuo Ari Wahlsteinin tyyli on niinku, se on tarkka, niukka ja rehellinen, mutta mulla itsellä, joka olen elämässäni 6 vuotta näillä kulmilla asunut, tämä kirja oli tästäkin syystä koskettava. Tämä on olennainen kirja näistä Helsingin hurjista seuduista. Niin kun, ja sen verran mullakin näistä on kokemusta, vaikkakaan ei tietenkään ajallisesti niin syvää kuin Arilla, että niin, tässä niin kun mennään semmoisella runollisen realismin tasolla, joka tarjoaa kauhean oikean oloisen kuvan, semmoisen, minkä taide voi antaa. Tämä ei ole sosiaaliraportti, tämä ei ole alitus, tämä ei ole ylitys, tämä ei ole makeille, tämä ei niin kuin tee rummaa rumemmaksi kuin se on. Tämä on hurjalla tavalla, ja näin mä sen luin, rakkauden osoitus tälle tyyssijalle, jossa sä pyörit. Joo, kyllä sä ihan oikeassa siinä olet. Että niin kuin mä sanoin, niin, että mulla on ollut tämmöinen kummallinen siis jo, rakkaussuhde kuitenkin tänne kallioalueeseen, vaikka jotkuthan on sitä mieltä, että täältä pitää, ja on olleet aina sitä mieltä, että äkkiä täältä pitää muuttaa pois jonnekin idyllisempää, missä on piha ja jotenkin siellä pääsee sitten koiraa ottamaan erityisen arkkitehtuurissa ilmapiirissä jossain noin pensaiden välissä. No sitten täällä on muutamia, no mä sanoin jo tästä antikvariaatista, että se, niin kun, se kätkee sisälleen niin kun, aika hyytäviä tapahtumia. Aaron Waldenin suhtautuu näihin hyvin rauhallisesti. Hän ei itse asiassa moralisoi juurikaan missään, mutta on kuitenkin varsin kiinnostavaa tässä teoksessa, että toimiessaan niin kuin karjakunnan lihatehtaalla ja seuratessaan sitä menetelmää, millä elävä nauta muuttuu niin kuin kuolleeksi naudaksi, tai ollessaan Jyri Kukkoahon varsin kyynisen ja huijarimaisen käytettyjen autojen kaupan noin myyjä, niin ilman näitä niin kuin jotenkin semmoisia moralisoinnin aina vähän säälittäviä piirteitä, niin sä olet varsin yhteiskuntakriittinen, väitän, vai kysyn, oletko, koska niin mä sen luin. No, Tämä on myöskin analyysi työstä. Tämä Waldenin niin kuin työura, nämä 9 työpaikkaa, ne on varsin erilaisia. Ja itse asiassa niin kuin, tämä teos paljastui niin kuin pienoiskosmoseksi. Tämä on sun elämään liittyviä duuneja Kallion kaupunginosassa, mutta täällä on tavallaan ihan niin kuin maailmanlaajuisia ulottuvuuksia, ikään kuin työelämästä, yhteiskunnan olemisesta. Oliko tämmöinen tietoinen tavoite sulla niin kuin pienen kautta kuvata isompaa kuvaa? Joo, itse asiassa oli, koska silloin kun mä lähdin tätä kirjoittamaan, sitten kun mä keksin tavallaan nimenomaan tämän ajatuksen, niin sittenhän toi lähti, sen jälkeenhän toi kirjoittaminenhän oli sitten helppoa. Että kirjoittaminen ei ole musta koskaan vaikeaa, vaan jotenkin sen, että miten se niin kuin lähtee käyntiin sen. Ja just se, sitten kun tavallaan keksin tuon ajatuksen, ja siis muistelin vaan vähän niitä, mitä itse on tehnyt jotain hommia jossain. Sitten siitä tuli tämmöinen, että hetkinen, että tässä on niin paljon erilaisia niin kuin työulottuuksia, että tätä voisi hyvin käyttää kehyksenä.
Ja sitten vielä, että kun, jos käyttää tätä jotain sieltä 70-luvun puolelta vielä jostain sieltä, kun on ollut ihan pienellä, kun on mennyt ensimmäistä kertaa vaikka johonkin duuneihin, kesätöihin tai jotain, tai sitten vähän siinä myöhemmin, siellä on myös semmoisia ammatteja tai sitten semmoisia työrupeamia, mitä ei enää nykyään ole. Siis jossain siellä lihatehtaalla, niin eihän siellä enää luojan kiitos ole semmoista makkaran kepitystyyppistä puuhaa, mikä on ihan karmivaa liukuhinnan hommaa. Eikä satamassakaan enää, niin nykyään kaikki tulee konteissa. Ei ole enää sillä, että laivan ruuma olisi täynnä jotain tavaraa, mitä sieltä miesvoimia sitten kannettaisiin laiturille. Silloinhan laivat seisoo satamassa useita päiviä. Semmoisia ei tavallaan enää ole niitä ammatteja. Mä tajusin tämän, että tässähän pystyy näitäkin laittaa tuonne mukaan, niin se antoi kyllä hyvää pohjaa. No tässä tietenkin yksi tämän teoksen arvo tuli Arin vastauksessa, eli tämä on myös tätä niin kuin viimeisen 3 tai 4 vuosikymmenen sellaista yhteiskunnallista historiaa. Eli täällä on niin kuin ikään kuin epäsuorasti kuvattu myös sitä muutosta, millä tavalla, niin kuin, mitä työ tarkoittaa, mikä sen käsite nykyisin on. Ja ilman muuta tavallaan koko ajan se kuvattaisi myös sitä kääntöpuolta, sitä melko vahvaa, tärkeitä ihmisosaa tässä kaupungin osassa, jolla sitä työtä kerta kaikkiaan ei ole. Sekin toki tulee täällä. Tässä hei pieni näyte sieltä, niin kuin, sieltä, missä oikeasti olosuhde on kova. Painuin pienestä sivuovesta sisään teurastamoon. Siellä haisi kuolema. Jäimme katselemaan metallisen hyllykön suojasta, kun kaksi palkkamurhaajaa oli parhaillaan puuhissaan. Yllä kypärät, hanskat, saappaat ja muoviset essut, kaikki veressä. Eläimet tulivat ulkopuolella olevista karsinoista sisälle pitkin kapeaa käytävää, jota reunustivat paksuista metalliputkista väsätyt aidat. Käytävä oli kapea ja niin kapea, että eläimet joutuivat seisomaan jonossa, missä toisena oleva pääsi aina ihan paraatipaikalta katsomaan, kuka edelliseltä otettiin asiantuntevasti nirri pois. Mahtoi säväyttää mukavasti ja sitten koittikin jo oma tähtihetki. Nyt oli vuorossa iso laikukas nauta. Se tamppasi jaloillaan ja pyöritteli silmiä ilmiselvästi kauhusta hulluna ja ymmärsiään sen, kun muutaman metrin päässä roikkui pää alaspäin katosta kettinkien varassa liuta juuri tapettuja lajitovereita. Lyhyen läntä ruskettunut teurastaja asteli elikon eteen. Hän näytti mielipuolelta. Nykivä askel, kireä suu, tuhopolttajan silmät ja kyssässä oleva niska. Itse asiassa kaikki teurastajat näyttivät jollain tavoin kaistapäiltä, minkä kyllä ymmärsi, jos vähänkin viitsi pohtia Jobin luonnetta. Kun laski pois pyhät ja lomat, he tappoivat 230 päivänä vuodessa eläkeikänsä asti. Miten siinä olisi pysynyt tervejärkisenä? Mies asteli naudan eteen ja kohotti oikean kätensä, joka piteli pitkän johdon päässä olevaa omituisen näköistä laitetta. Se oli sähköpistooli. Nauta yritti perääntyä ja heilutteli päätään puolelta toiselle, mutta ammattimies sai siltä varsin ketterästi lyödyksi sähköpistoolin suun kiinni paksuun otsaluuhun. Sitten jysähti. Yhdestä liipaisimen painallukset tuli niin monta volttia virtaa, että elikko tipahti mahalleen betonilattialle tajukankaalla. Toinen tärähtänyt teurastaja pisti ketjut kiinni sen takaraajoihin ja sitten koko uinuva tonninen lihaklöntti hissattiin roikkumaan ilmaan ja hinattiin katossa olevaa kiskoa pitkin lahtausalueelle. Teurastamo oli paikka, jossa lehmätkin lensivät. Ja tämä luin tämän siksi, että tämä on niin kuin 18-vuotiaan pojan näkymä. Ja tähän on musta todella hienosti myös se shokki kirjoitettu, ilman että sitä sanotaan, vaan tavallaan tämä minähenkilö yrittää pysyä coolina, mutta niin, tämä on hyvin merkittävä ja hieno tämä viimeinen virke. Teurastamo oli paikka, jossa lehmätkin lensivät. Ja siellä on kuitenkin myös se humoristinen Aaron Valdén, joka ei vähin hätkähdä, mutta kyllähän jo vähän hätkähtää tässä. Joo, kyllä se hätkähtää, mutta sä oot ihan oikein niin kuin tavallaan olit tajunnut tämän, että se kertoo sen tavallaan tuollaisen aika niin kuin, sillä tavalla kova jätkä, että jos sä olis ruvennut siinä kauheistelemaan, että hui jui, se tuntui minusta, tai kuvailemaan semmoisia tunteitaan tuohon, niin se olisi muuttanut tuon luonnetta jotenkin semmoisen suuntaan, mihin mä en itsestään halunnut. Mä jotenkin ajattelin, että jos se kuvaa noin, niin se on parempi, että se lukijalle tulee itselle sitten jokinlainen tämmöinen oma fiilis siitä, kuin että mä olisin kertonut, että pidua jotenkin kauhistutti tai jotain tällaista. Tämä asia onnistuu erinomaisesti. Tässä tämä teos on ihan selkeä kehityskertomus ja nyt edelleen palaan siihen, että mä ton
siihen rehelliseen lähtökohtaan, että et mä tunnen ton Arin niin hyvin. Tämä teos yllätti mut aivan täysin. Se on aika paljon sanottu kauneudella ja herkkyydellä. Tässä on tämä Aaron Valdén, sillä on ihan mahdoton määrä naisystäviä. Niitä tulee peräjälkeen ja vähän päällekkäisinkin. Ne on hienosti kuvattu. Se on yksi osa tämän teoksen mehevyyttä. Täällä on tavattoman kauniisti ikään kuin rivien välissä kaksi aitoa särkyvää ihmissuhdetta Jade-nimiseen striptease-taiteilijaan ja Suri, oliko nimi oikein, nimiseen niin kuin, sirkustaiteilijaan. Ja tämä on jännää, että nämä on myöskin taiteilijoita, koska pikkuhiljaa tässä teoksessa tästä Aaron Valdénista kasvaa itsestään taiteilija. Ja hyvin jännittävällä tavalla tavallaan tarvitaan kaikki nämä kokemukset juoppojen ahtaajien kanssa, tappelut siellä Sompasaaren lähisatama ravintoloissa, sekoilut poliisin kanssa, nämä ihmeelliset duunit. Ja oikeastaan niin kuin sitä kautta myöskin tämä kirja hyvin epäsuorasti ja hyvin niin kuin myöskin fiktiivisesti, vaikka omasta elämästä ammennatkin, niin kertoo, miten taiteilijaksi tullaan. Ja se on koskettava ja hurja kertomus. Ja hyvin olennaisella tavalla myöskin niin kuin duunien, naisien, viinan, juopottelun, sekoilun tai kallion maisemaan hiipii semmoinen asia kuin ikääntyminen. Isän Alzheimer. Yläastekaveri Hokin, vanha ryyppykaveri ja semmoisen, jonka tämmöistä traagista looserin uraa tämä kirja myöskin yhtenä sivujonnaan kertoo, niin hautajaiset, jotka muuntuu sitten täysin groteskiksi, koska tämä viimeinen sosiaalinen piiri, mistä Hokki on pyörinyt, on rapajuopot, jotka sitten rynnii Hietaniemen uuteen kappeliin ja tuottaa asian, mikä on groteski, mut kaikkea muuta kuin jotenkin irvokas, vaan siellä on nämä kaksi asiaa niin kuin läsnä. Kun mä pääsin tämän kirjan loppuun, niin kun läpi tämän lukukokemukseni, mä nauroin joka sivulla siis iloisesti ja onnellisesti, että vau, onpa hyvä juttu. Kun kirja loppui, mä en nauranut yhtään. Mä olin syvämietteisessä tilassa, jolle Walter Kilpi on esittänyt termin täysinäishyminöivä hetki. Mä täysinäishyminöin hetken ja totesin, että tällaista taide. Tämä on taideteos. No mitä sä tähän sanot? Mulla on tosi huonoja kysymyksiä. En mä tiedä. Siis kyllähän, niin mä olin ajatellut, että kirja siis on taideteos. Mä en ollut tietoisesti pyrkinyt tämmöiseen hyminöivään tilaan, mutta hyvä jos se on sillä lailla. Kyllä mä niin olin toivonut, että toi jotenkin niin kuin, että kun olen lukenut, että tuosta olisi jäänyt ihmisille jotain niin kuin ajatuksia nimenomaan tästä, että se olisi vaan sillä tavalla, että ne olisi jotenkin, että vaikka mä olen pyrkinyt siihen, että on aika hauska, niin mä haluan, että tämä on mikään niin kuin vitsikirja. Minun kohdalla tämä toimi 100%. Nyt kysyn ihan tämmöisen kiinnostavan homman, koska tämä, mikä kuvaa tämän kirjan luonnettakin, että toki on ihan selvä, Aaron Valdén nimestäkin me voimme päätellä, että jos kirjailija oikeasti tässä vieressä niin istuu Ari Valsteen, niin jotakin kaikuahan siinä jo on. Ja et ikään kuin kirjailija on taas sen merkin jo antanut tällä ikäisellään fiktiivisellä hahmolla, että näitä yhteyksiä on. Nyt tämä Aaron Valdén kirjoittaa Ilosaurus-bändille hienon protestilaulutekstin soittolista. Ja kun ne Lapinlahden lintujen tuotantoa kauhean hyvin tiedä, levytettiinkö tämä tässä kirjassa ainakin hetkellisesti hyllytetty idea ikinä? Onko tämmöistä kappaletta olemassa? Se on valtava vääryys. Mä toivon, että tämä kirja niin kuin
tuottaa sen mahdollisuuden, että tästä tämä biisi syntyy ja sitä soittaa rutkasti radiossa. Selvä. Joo. Hyvä homma. Mutta, no nyt mä kysyn, koska tämä on kiinnostavaa. Tuliko tämä historian hämäristä? Oletko sä tarjonnut tämmöistä tekstiä lappareille levytettäväksi vai kirjoititko sä tämän biisitekstin tätä kirjaa? Kyllä tämä on niin kuin historian hämäristä.